Petri Paju. Ollaan Kouvolassa tällaisessa rivitaloasunnossa, missä on teidän asentama järjestelmä. Ja tässä näkyykin tämä ulkoyksikkö, eli lämpöpumppu. Kerropas hiukan tästä nyt ensinnäkin, mistä on kysymys. No, tässä kohteessa on korvattu osittain vanha öljylämmitysjärjestelmä niin sanotulla hybridiratkaisulla, jossa osittain se lämpö otetaankin nyt ulkoilmasta ilmavesilämpöpumpun avulla, jonka ulkoyksikkö nyt näkyy tässä. Ja tässäkin kohteessa on päätetty jättää sitten varajärjestelmäksi kovien pakkasten varalle ja kulutushuippujen varalle niin öljy. Tosin tekniikka uusittuna, mutta kuitenkin se öljy jätetty sinne. Jes, hyvä. Hei, mennään sinne pannuhuoneeseen, niin katsotaan miltä siellä näyttää. Siellä on se niin sanottu vanha öljykattila lähtenyt ja tilalle on tullut vähän uuden tyyppinen, mutta mennään sinne pannuhuoneeseen, niin katsotaan miltä siellä näyttää. Elikkäs tässä nyt on sitten tämä yksikkö. Kerroppas, Petri, tästä hiukan, mikä tämä oikein on? Joo, tämä on vanhan öljykattilan paikalle istutettu uusi hybridiöljykattila. Eli tarkoittaa sitä, että tästä alaspäin oleva osa on ihan puhtaasti ilmavesilämpöpumpun sisäyksikkö, jonka ulkoyksikkö me nähtiin äsken tuossa ulkona. Ja. Ja päällä on integroituna nykyaikainen öljykattila, joka perustuu kondensitekniikkaan. Aukaisepas vähän sitä, niin katsotaan. Sitten nähdään, kun siellä on polttimia ja muuta vastaavaa. Selitäpäs sellaisille, ketkä nyt ei niinku tiedä, että mitä kondensikattila on, niin avaapas tietämättömille hiukan, mistä on kysymys. Miten se poikkeaa tämmöisestä tavallisesta öljykattilasta? No joo, siinä on paljon yhtäläisyyttä ja yksi oleellinen ero. Eli yhtäläisyyttä on se, että itse öljypoltin, niin se on ihan vastaava kuin perinteinen poltin. Se on periaatteessa voi olla jopa aivan sama. Että itse polttimessa ei niinkään ole eroa, että sitä ei niinku pidä pelätä öljypoltin asentajien kanssa, että se on jotain ihmeellistä uutta harvinaista tekniikkaa. Ne on ihan peruspolttimia. Mutta se kondensi-nimityskin, se tulee ihan siitä sanasta. Eli tällaisessa kondensikattilassa niin on yksi ylimääräinen lämmönvaihdin, jolla otetaan kuumista savukaasuista otetaan se lämpöenergia takaisin lämmityspiirin veteen. Eli käytännössä batteripiireiltä palaavaan kaikkein viileimpään veteen. Se kiertää semmoisen ylimääräisen lämmönvaihtimen kautta, joka näkyy tuolla takana. Ja sillä saavutetaan se, että me saadaan siitä savukaasusta niin aika iso osa talteen, että hyötysuhde on huomattavasti parempi kuin perinteisellä kattilalla ja savukaasujen lämpötila on matala, se voi olla 50-60 astetta niin kuin maksimissaan, jopa alempikin. Tietyillä tavoilla se voi olla jopa alle 40 astetta. Ja lisäksi sitten, paitsi että saadaan se lämpötalteen siitä savukaasusta, niin siellä sen savukaasun sisältämä vesiöyry, sehän pitää sisällään aika paljon latenttienergiaa. Eli kun se kondensoituu vedeksi, niin se luovuttaa myöskin aika paljon energiaa. Ja kaikki saadaan hyödyksi ja batteripiirin veteen. Eli niin kuin yksinkertaistettuna kondensitekniikalla se öljypolttimen käyttö, niin se on huomattavasti niin kuin energiatehokkaampaa. Emme niin sanotusti energiaharakoille. Joo, se on näin. Ja sitten myöskin huollon kannalta ei oikeastaan ole sellaista perinteistä nuohoustarvetta. Tämänkin tyyppinen kattila, täällähän pesee itseään koko ajan. Eli se kondensoituminen, mitä kuvasin, mikä tapahtuu siellä ylimääräisessä lämmönvaihtimessa, niin se itse asiassa alkaa jo täällä kattilan sisällä. Täällä on sellaiset rakenteet, että se alkaa jo osittain muuttua vedeksi se höyry ja huuhtelee koko ajan niitä sitten mahdollisia epäpuhtauksia pois. Nuohouksen tarve on todella pieni. Mm.
Ja jos jollain on semmoinen mielikuva, että kaikki pannuhuoneet, missä on öljykattila, on niin epäsiistejä ja nokisia ja muita vastaavia, niin tämä nyt ei ainakaan mun mielestä hirveän tämmöiseltä epäsiistiltä näytä. Tämä voi aika huolettavaa nojailla näihin värkkeihin täällä, että ei täällä itseensä likaa. Ja sitten aika äänetöntähän täällä on, niin kuin nyt tultiin sisään ja juuri kuultu, vaikka poltin oli päällä. Kyllä. Ja niin kuin sanottu, niin tämmöinen valmiiksi kompakti paketti, missä on sitten nämä molemmat yksiköt integroitu samaan systeemiin. Joo, kyllä. Nämä perinteiset voidaan, tai yleensä sijoitetaan näin päällekkäin pystyy, koska säästetään lattianeliöitä, mutta tämä voidaan myös sijoittaa rinnakkain järjestelmä, jolloin jos on hyvin matala tila tai muuta tekniikkaa ulottuu katosta niin matalalle, niin voidaan tämä koko järjestelmä jättää niin kuin tähän 120 sentin korkeudelle. Tavallaan on rinnakkain. Sitten yksi sellainen oleellinen tietysti muutos, kun mennään tuohon kondensitekniikkaan, niin savukaasun putkisto, niin sehän on muovia. Yeah. Eli se helpottaa sitä niin kuin saneerauksessa. Monesti voi olla, että joudutaan kattilat sijoittamaan eri paikkaan, missä vanha kattila oli. Sen ei tarvi olla niin kuin persukset sinne hormiin päin, niin kuin kattila oli ennen. Vaan tämä voisi olla teknisesti vaikka aivan toisella puolella kattilahuonetta. Ja sitten se savukaasukanavisto on helppo rakentaa lähtemään sit ulos mistä hyvänsä, koska se on vähän niin kuin viemärin rakentamista. Että huolehditaan vaan, että se kaataa noin 3 astetta sinne kattilaan päin koko ajan, jotta se sinne putkistoon kondensoituva vesi saadaan johdettua tänne kattilaan. Vettähän tulee aika paljon, kun öljy palaa, niin kuin tiedetään, että kuitenkin litra öljyä palaa, niin kyllä siitä litra vettä tulee. Kyllä. Höydyn muodossa. Ja nyt kun se kondensoidaan vedeksi, niin se sitten joudutaan viemäröimään. Ja isommissa järjestelmissä täytyy sitten happamuutta mitata, tarviiko neutraloida sitä, mutta pienemmissä ei. Yeah. Tämäkin on varmaan ihan täysin valmis, siis nyt kun on tietysti puhuttu paljon uusiutuvasta lämmitysöljystä ja nesteiltäkin nyt tietysti tuli tuossa ilmoitus, että ne luopuu kokonaan fossiilisista polttoaineiden kehittelemisestä ja Porvoon jalostamo muuttuu tällaiseksi, että siellä ruvetaan pelkästään tekemään uusiutuvaa polttoainetta, niin tänne voi tankkiin ihan hyvin laittaa sitten myöskin uusiutuvaa lämmitysöljyä. Joo, pienin muutoksen, että lähinnä liekkivahdit. Yeah. Vähän toisen tyyppiseksi, että ne havaitsee sitten liiankin paremmin. Että. Kyllä, aivan. No sitten täällä oli, tai kerropas sinä, mikä siellä nurkassa on. No se on sitten käyttövesivaraa. Ja, saadaan suihkusta lämmitä. Joo, se on niin kuin talousvesi lämmitetään siellä. Ja sen tekee sama järjestelmä, mutta sillä tavalla se eroaa perinteisestä kattilasta, että perinteinen öljykattilahan teki niin kuin käyttöveden, voi sanoa, lennosta. Mutta nyt kun meillä on lämpöpumpputekniikkaa mukana, niin me pystytään pienemmällä teholla tekemään paljon energiatehokkaammin sitä käyttövettä, mutta se joudutaan varastoimaan, odottamaan käyttöä. Sen takia aina kun näissä remonteissa sitä suunnitellaan, niin tämä tilajärjestely täytyy miettiä, koska varaajia tarvitaan aina. Kyllä. Eli ne tarvii sen oman tilansa. Ja nyt kun on tämmöistä rivitaloasunnosta kysymys, niin tämä nyt on kuitenkin ihan kohtuullisen kokoinen varaaja. Joo, kyllä. Tämä voi olla sitten, sanotaan aika harvoin tarvitaan niin kuin yli 1000 litran. Tämä nyt on 650 litraa, mutta niin kun monesti tämän tyyppisissä kohteissa voidaan panna vaikka 2x500 litraa, meillä on 1000 litraa vettä. Ja sitten tässä kohteessa on toteutettu vielä sellainen erikoisuus, että käyttöveden tuotantoa meillä on auttamassa tässä tällainen erillinen poistoilmalämpöpumppu. Joo, se on niin kuin tämmöinen teidän oma. Se on, joo, me ollaan näitä hyödynnetty jo vuosia, todettu se niin kuin tosi hyvät ratkaisuksi, että täälläkin vaikka nyt pannuhuoneessa putket on pääosin eristetty, mutta kun täällä on varaajia ja tiettyä lämpövuotoa aina, niin tämän sisälämpötilahan kohoo, niin kuin pannuhuoneessa ennenkin, niin aika korkeaksi voi olla. Ja silloin
me pystytään hyödyntämään tänne syntyvä hukkalämpö siten, että meillä poistoilmalämpöpumppu periaatteessa jäähdyttää tätä pannuhuonetta. Se imee suodattimen kautta katorajasta lämmennyttä ilmaa ja puhaltaa se 10 astetta viileämpänä takaisin tänne tilaan. Mm. Ja kiitokseksi siitä, että se saa sitä lämmintä ilmaa, niin se tekee meille suht korkealämpöistä käyttövettä. Ja sen merkitys on aika suuri, että tämänkin kyseisen poistoilmalämpöpumpun teho on 3 kW. Mm. Kuulostaa pieneltä, mutta se käykin tyypillisesti 247. Ja siitä aiheutuu se, että se tuottaa vuodessa 25 000 kilowattituntia energiaa. Yeah. Eli pelkästään tästä hukkalämmöstä voidaan siis saada energiamäärä, joka vastaa 2500 litraa öljyä. Kyllä, kyllä. Eli sekin saadaan talteen, eikä joo. Se siinäkään mene niin sanotusti energiaa harakoille. Joo, joo, se on merkittävä asia tämän tyyppisissä rivitaloissa, niin käyttöveden kierron, kuuman käyttöveden kierron häviöt on useasti puolet. Eli saman verran, mitä menee koko käyttöveden tuotantoon. Mm. Se on iso määrä energiaa. Ja se on sama myös kesällä, se häviö suurin piirtein, ympärivuotinen. Ja tämä laite taistelee sitä vastaan niin hyvin, että käytännössä tässäkin kohteessa 3/4 käyttöveden tuotannosta niin jää tämän koneen harteille. Ja sitten ulkoyksikkö ja osin öljy joutuu tekemään vaan paljon vähemmän. Ja ilmavesitekniikalla se on hyvin mielenkiintoinen asia, että voidaan se käyttövesi tehdä täällä lämpöisissä olosuhteissa sitä vastoin, että se puristettaisiin ulkoyksiköllä kylmällä pakkasella. Mm. Se lämpötilan nosto siihen 5-60, niin se on niin paljon energiatehokkaampaa tehdä tästä yli 20-asteisesta lämpötilasta kuin -20 ulkolämpötilasta. Se on hyvin energiatehokas ja vaikuttaa niin kuin vuotuisiin säästöihin kyllä paljon. Kyllä, kyllä. Miten sinä ylipäänsä olet tästä hybridilämmityksestä mieltä? Sä kerroitkin tuossa, kun tultiin tänne, että nyt ollaan tällaisella Kouvolassa tällaisella asuinalueella, missä on vielä aika paljonkin öljylämmitystä käytössä. Ja sitten jos siihen öljylämmitykseen, perinteisen öljylämmityksen rinnalle rakennetaan tämmöinen hybridilämmitys, niin silloin ruvetaan puhumaan jo ihan tämmöisestä järkevästä vaihtoehdosta. Ja sitten jos on toimiva öljylämmitysjärjestelmä esimerkiksi, tai sitten jos tämä vähän päivittää tähän teidän tyyppiseen järjestelmään, niin eikö tämä ole ihan järkevä vaihtoehto? Vai miten sä itse sen haluaisit muotoilla? Joo, se on ehdottomasti sitä, koska aina kun ajatellaan, että luovutaan siitä entisestä fossiilisesta järjestelmästä, on se sitten öljy, tai tällä alueella on aika paljon myös kaasua ollut. Mm. Niin silloin tulee aina vastaan se kysymys, että millä järjestetään sitten se varajärjestelmä, eli niin sanottu backup, jolloin tehdään ne huippupakkaset ja kulutushuiput. Niin se on aina järjestettävä jollain silloin, kun meillä on käytössä ulkona ilmavesilämpöpumppu. Se on jollain järjestettävä ja jos me luovutaan kokonaan siitä öljystä, niin käytännössä menee sähköjärjestelmä aina uusiksi, korotetaan sähköliittymän kokoa, keskus menee vaihtoon useasti. Sieltä tulee aika suuret kustannukset sähköpuolelta, koska me tarvitaan aika iso sähkökattila, saman kokoinen sähkökattila, mitä oli öljykattila ennen teholtaan. Niin se on sitten kuitenkin tällainen talo, joka on öljylämmitykselle perustettu, niin ei täällä ole kiinteistön käyttöön niin suuria sähkövarauksia, eikä voida asukkailtakaan niin paljon nipistää, että pärjättäisiin minkään kovinkaan suuren sähkökattilan kanssa. Eli on tosi järkevää jättää se öljy. Se on kustannustehokas kyllä niin kuin investoinnin kannalta. Ja se on ihan on sitten kyllä ollut suosittu. Mm-hmm. Ja tämähän varmaan nyt ollaan puhuttu myöskin aika paljon huoltovarmuudesta. Niin tämmöinen hybridilämmitys, missä nyt on niin kuin useampiakin eri vaihtoehtoja siihen lämmitykseen ja veden lämmitykseen ja muuhun vastaavaan, niin voi sanoa varmaan, että tämä on myöskin tällaisen huoltovarmuuden kannalta järkevä vaihtoehto. Ei ole kovin järkevää todennäköisesti se, että kaikki Suomen kotitaloudet lämpeisi esimerkiksi pelkästään sähkölle. Joo, se on ihan totta. Se on enemmän kuin totta tuo kyllä, että se on kuitenkin, siinä puhutaan aika suurista energiamääristä.
Ja sitten kun se tietysti menee just näihin aikoihin, mitä nyt eletään, että talvella ne voi, olla ne kulutukset suuria, joulu tuo omat kuormituksensa sähköverkkoihin vielä. Ja sitten kun osuu se kova pakkanen samaan aikaan, niin se on tosi hyvä. Siellä on sitten muutakin taustalla. Jees, hyvä. Tuleeko Petri tähän loppuun mitään muuta mieleen, mitä haluaisit mainita? No ei oikeastaan tuohon käyttövarmuuteen voisin vielä sen verran sanoa, että nämä nykyjärjestelmät tietysti nämä on kaikki etävalvottuja ja sillä tavalla niin kuin turvallisia käyttää. Ja sitten tässä kuitenkin on sitä varajärjestelmää tosiaan ilmavesitekniikan lisänä aina se öljy, mikä hoitaa ne kulutushuiput ja myöskin vikatilanteet, jos lämpöpumpputekniikassa tulee jotain, niin öljy hoitaa silloin koko homman ja sitten vielä pientehoisia sähkövastuksia voi olla käyttövesivaraajissa ja tällaisissa, että siistiä ja puhdasta hommaa ja huoletonta hommaa tämäkin kohde pyörinyt useamman vuoden ja ei näissä juuri huolta ole. Jes, hyvä. Kiitoksia, Petri. Kiitos.